Tää on vähän erilainen tapa aloittaa vlogi, mitä mä oon ennen kuullut. Mä tein ekassa videossa introbiisin. Ja mä otan teidät mukaan, kun mä teen sitä biisiä. Ennen kuin mitään musiikkia kumminkaan syntyy, niin on pakko hoitaa kuntoon pari asiaa. Erittäin taiteellista, mut nyt itse asiaa. Ennen mitään pakolliset valmistelut kuntoon, joihin kuuluu kahvi, mokkamasterilla, Brasilia tai Pirkka. Valtava vesilasillinen. Vielä tärkeämpi juttu. Mulle tuli eilen uusi sänky ja mä jouduin siirtää kaiuttimet pois, joten eka pitää siirtää kaiuttimet tänne huoneeseen ennen kuin voi tehdä musiikkia. My babies. Noniin. Ai on! Meidän pihalla on kuulemma katti. Miss? Mulla et sä näet hännä. No niin, sinne meni. Tosi kypsä. Joo. Väärä hälytys, katti meni jo. Näillä vaatteilla ei voi syntyä tarpeeksi taiteellista musiikkia. Pakko vaihtaa varustusta. Nyt näyttää paljon paremmalta. Verkkarishortsit. Koska mukavuus. Ensiksi, oho, nää on mun siskon jäljiltä. Ensiksi mun pitää vapauttaa mun luovuus pieni. On aika siirtyä koneelle. Toi kamera on kaiuttimen päällä ja tuossa kaiuttimessa on subwoofer, niin katsotaan kauan se pysyy siinä päällä. Jos se pysyy siinä päällä, niin meillä on liian vähän bassoa. Mutta kun näillä ei näe näillä laseilla yhtään mitään. Näitä juttuja kohta paremmin kuin mun tulevia lapsia joskus varmaan. Okei, en mä nyt sano mitään tollasta. Tai no sanoin jo, mut en tarkoita kumminkaan mitään tollasta. Mutta tarkoitin sillä, että kohtelen noita tosi hyvin. Toi on oikeastaan just semmonen kiva. Mun keyboard ei mahdu tähän pöydälle ja sen takia mä en pysty itse soittamaan tätä. Ei, mä tykkään. Mä palaan, kun on aika biitille. Nyt on biitin vuoro. Nyt tässä on biitti alla ja nyt mä alan lisäilemään vaan mun mielen mukaan mitä sattuu. Soitin tällaista melodiaa vähän. Vaikeinta siinä on, että se on vähän eri tai siinä on pieni viive, kun soittaa näppäimistöllä. Nyt mä aion korjata sen rytmin ja laittaa sen sopii tähän biisiin. Melodia, minkä mä äsken soitin tällä ja laitan sen vihellykseksi, niin toimiikin paljon paremmin bassolla. No. Eiköhän siinä on nyt aika lailla introbiisin ensimmäinen versio. Ainoa mitä mun pitää tehdä on asetella nämä elementit playlistille silleen, että ne alkaa oikeassa kohdassa ja loppuu oikeaan kohtaan. Masteroida, julkaista ja käyttää tässä videossa. Video oli nyt tässä. No mut hei, introbiisi oli siinä. Kanava on nyt avattu. Mitä pidätte, mitä piditte, mitä tuutte pitää. Let me know. Ja pysykää mukana.